oon Kubur. Täällä ei oo ketään. Kubur tässä moi. Tänään aiheena iskurepliikit. Eli miten teidän ensimmäinen ilta sitten menikään? No, mehän sovittiin, että me ei sinä iltana panna, mutta kohtalokkaasti kävi. En kommentoi. Kerropas mulle se iskulause, millä sä oot pokannut tän sun äijässä. No, se meni silleen, että mä kerroin semmosesta maailman pienimmästä antiloopista ja sitten mä sanoin miau, kun se teki silleen ja sitten mä en voinut vastustaa. Joo, silleen se meni. Ei voi vastustaa. Elikkä kerro sun paras iskulause, minkä sä oot itse saanut. No ei tää paras, kun tää on maailman surkein. Mulle tuli Tinderissä semmonen poika sanomaan, että sä oot varmaan roskispussi, kun sä näytät siltä, että sut pitäisi viedä ulos. Toimisko se? Ei. Mä vastasin sille vaan sillä, että joo, että mä oon just niin haiseva ja just sen näköinen, että tiputa sit huolella. Okei. Eikö tää ois ollut parempi? Onko sun nimi Nutella, koska mä haluaisin lusikoida sua? Ai kamal. No niin, kerropas mulle joku paras iskulause, millä sut on isketty. Onks lainata mulle huulirasvaa, kun mulla on loppunut? Toimisko se? Ei vitussa. En lainannut edes huuliltani. Okei, oisko tää parempi? Ai se on! Ei, kuuntele. Saan mä ottaa kuvan susta, että mä voin näyttää joulupukille, mitä mä haluan joululahjaksi. Come on, oikeesti. Okay, anna uusi. Onks sun nimi Nutella, kun mä haluaisin lusikoida sua? Se on Nutella, hei come on. Nutella toimii aina. Nutella toimii aina. Ei tarvitse. Haastattelutilaisuus. Älä nyt sokka. Noniin, kerro mulle iskurepla, millä saa naisen kuin naisen. Noniin. Ootko sä World Trade Center, kun mä haluun syöksyä suhun? The other end who's saying these things directly to you and they're saying them directly to you, that's a whole other level of harassment, really. Noniin, kerro vaan. Noniin, Soutsi, osaatko sä pelata pesäpalloa? Osaan. Polttaisitko sä mut, jos mä tulisin sun kakkospesällä? Todellakin. Onks vielä jollain? Aroma! Mä pidän susta tuolla. Nyt semmonen iskurepla, että joka hemmetin muija haluu sut. Mä voin vedä. Tuu säkin vetää. Kuvaks. Sit se iskurepla, millä saa muijan kuin muija. Mikä sun nimi on? Mun nimi on Kubur. Mitä sä teet? Kuva YouTube-video. Mitä sä haluaisit tehdä? Kuvata YouTube-video. Mitä sä aiot tänään tehdä? Kuvata YouTube-video. Jatketaan siitä. Jatketaan siitä. Jos rakkaus on huumetta, niin mä oon Pablo Escobar. Paska. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Et lähde täällä. En mä lähe. Ei. Yksi kysymys vielä. Onko sä kasvissyöjä? Tässä on sul helppo nakki. Mistä ootte keksinyt näitä? So, I have a pick-up line for you. Yeah, cool. Hi girl, how you doing? Not too bad, how are you? I'm good. My friends, they call me Kubur, but you can call me tonight. Smooth? No. Fuck off. Kiitos. Eli kerro joku hyvä iskulause, millä sut on isketty. Teini pullo vittu kainalla.
What up? En mä oikeesti mä en tiedä. Jos sä olisit iPhone, mä en ikinä päivittäis sua, koska sä oot täydellinen just tolleen. Oh. That's pretty sweet, man. Oh my god, that's so cute. That is. Ihana. Mitä sulla on jäänyt käteen vuodesta 2017 toistaiseksi? Spermaa. No ei oo mullakaan hirveästi mitään, mutta ehkä sä jäisit. No jaa. Helmi. Onko sun porukat terroristeja, kun sä oot tommonen pommi? Oh! Sitten kysy joltain ulkomaalaiselta, onko sun porukat terroristeja? Sitten se on silleen, ei. Ei. Mitä vittu täällä tapahtuu? Ei mitään hajuu. Ei voi mitään. Kannattaa seurata Kuburia ehdottomasti. Kuulitte, day one. Kivasti ja Eerika Karoliina suosittelee todellakin. Karoliina Seellä, thank you. Kubur. Nobody. Nähdään ensi viikolla. Ali.